Mä varoitan sua. Mitä? Kuka täällä on? Mä käyn laittaa valot. Kuka täällä on? Ninni. Herää. Herätys. Nyt pitää herätä. Minni, miksi pitää herätä? Tänään on joulukuun ekopäivä. Mä en jaksa herätä. Nyt hiljaa siellä alhaalla. Kaikki joka ikinen nukkumaan siltä. Kello on vasta 3 yöllä. Iskä! No, Milja herätti mut. Milja? Iskä, nyt oikeesti kuuntele. No. Mä tuun ihan just sinne. Mulla on kerrottavaa. Ninni, tuu mukaan. Mä tarvin sun apua. Okei, mut miksi mun piti edes herätä? Iskä, mä tuun nyt. Voitko herättää Roosan? Roosa! Nyt ihan oikeesti, mulla on tärkeitä asiaa. Roosa! Nyt pitää tulla tonne. Tää paljon kello on 3, en jaksa. Mulla on tärkeitä asiaa. Mä otan sun penkin ja mennään. No joo sitten. Ninni, nyt tänne. Joo, mä tuun. Mutta väsyttää. Mulla on tärkeitä asiaa. Sun pitää tulla nyt. Mikä on niin tärkeä asia, että pitää herättää keskellä yötä tämmönen pikkuinen nukkuva lapsi? Senkin tyhmä. Hei, lopettakaa tuo kiusaaminen. Kello on 3, meidän pitäisi olla oikeasti nukkumassa ja Ninni pois lattialta. Sohvalle heti. En mene. No ole sitten siinä. Mut, siis tonne meidän huoneeseen tuli joku tyyppi, ja sit se tuli siihen mun luokse, ja se varoitti jostain mua. Että jotain kauheata varmaan tapahtuu. Mitä se ihmettä? Eihän Mutta se Noora, sehän on sen Naminkaan vieläkin siellä metsässä. Eihän niille tapahdu mitään. Ei, mutta eihän Noora ole meidän lapsia. Mitä siitä? Mutta Nami on meidän hevonen, mutta niin. No, mennäänkö me nukkumaan ja ilmoitetaan äitille sitten aamulla? Joo. No niin, hyvää yötä. Ei riitä nukkumaan! Piip, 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 piip. Mä en jaksa. Aamutalli, apua! Mun pitää tehdä se äkkiä. Nikita, joo, äiti tulee. No, mennäänpäs nyt tekemään se aamutalli. Kaisa, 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 mitä? Mitä tapahtui? Missä mä olin? Mä etin tänne polkua kauan. Rauhoitu Noora, ei ole mitään hätää. Mä soitan Miljalle, että tulee tänne. Joo. Mitä nyt, äiti? Noora on täällä. Oikeesti? Kyllä. Mä tuun heti sinne. Joo, tuu heti. Joo. Mä tulin niin äkkiä, kun mä pystyin. Noora, No, sä oot täällä. niin on. Missä mä olin? En mä tiedä. Mut mennäänkö meille ja jutellaan? Mulla on asiaa. Ja äiti. Mä väsyttää niin paljon. Äiti. Noora pitää päästä nukkumaan. Niin, joo, niin pitää, mutta missä Nami on? Noora, missä Nami on? En mä tiedä. Mut sähän lähit Namilla. Sä lähit Namilla silloin... silloin eilen. Sinne maastoon. Tai sinne. Niin. Meidän piti lähteä yhdessä, mutta sä lähit yksin. Niin, ja sun kaikki kamat, reppus, maku, pussi, viltti ja kaikki on hukassa. No eikä ole. Ne on minulla selässä. Minua nukuttaa niin paljon. Minä voisin vaikka nukahtaa tähän. Mennään äkkiä meille. Ihan oikeasti, äiti. Iskä, me tultiin. Joo. Mutta nyt heti kaikki palaverin yläkertaan. Tarviiko mun ja Ninnin tulla?
ei teidän tarvii, jos teitä ei kiinnosta, mitä me puhutaan. No mä en Ja mitä on tapahtunut. Nyt ihan oikeasti kaikki nopeasti sinne. Tarviiko? Noora oli tallilla. Okei, mutta niin aiotko sä mennä? En mä jaksa. Ihan ensimmäisenä mä soitan Nooran äitin paikalle. Joo, hyvä idea. Joo. Moi Kaisa, onko Noorasta tietoa? Joo, se löytyi. Se tuli tänne tallille ilman mitään varusteita, ilman namia tai mitään muuta. Se oli ihan väsyneenä. Tulet niin nopeasti tänne kuin vaan ikinä pääset. Okei, joo, mä lähden heti. Mä joudun nyt vielä kävellä, koska se mun auto on huollossa. Ärsytän, on se asuu lähellä.